Moi, mä oon jalkapalloilija Petteri Forssell Kokkolasta. Se alkoi silloin, kun kaverit alkoi juomaan ja polttaa tupakkaa. Ja mä en ensinnäkään tykännyt tupakan hajusta, mä vieläkin vihaan sitä. Sitten siihen tuli mukaan alkoholi pikkuhiljaa ja nuuskat ja tällaiset. Ja niitä kaikkia tarjottiin mulle ekan kerran ennen kuin mä olin 13. Ja mä oon silloin sanonut ei. Ja sit kun niitä alkoi olemaan niin paljon, niitä kertoja, niin sit jossain vaiheessa siitä tuli semmonen periaate, että mä en tuu ikinä noihin koskee. Täällä meillä on venetsialaisjuhlat, niin näiden juhlien jälkeen niin itse on pystynyt aina mennä treenaa aamulla ja potkimaan ja tekee sitä, mistä itse tykkää, kun toisilla on paha olo ja tälleen. Niin mä oon saanut nähdä, mitä se alkoholi tekee ihmiselle ja sit mä oon itse saanut tehdä oikeastaan aina, mitä mä haluan. Vaikka olisi aloittanut juomisen ja urheilemaan, niin mä kyllä suosittelen, että ei sitä tee. Saa enemmän treeneistä irti, pystyy treenaamaan enemmän, palautuu nopeammin. Mä tiedän muutaman Kokkolasta täältäkin, että jotka ei ole juonut ja sit on päässyt ihan pääsarjaan asti pelaa jalkapalloa ja jääkiekkoa. Ja sä voit sanoa ei, vaikka se pressi on kuinka iso. Ja siinä on ollut itsellä sellaisia hetkiä, että mä oon ollut 12 ja siinä on 4-15-vuotiaita poikia niin kuin ryhmäpaineilla prässäämässä, että koitan nyt kokeilla, että miksi sä oot noin nössö. Ja mä oon vaan yleensä lähtenyt siitä pois ja mennyt vaikka potkimaan ja ei mä oon huvittanut katsoa semmoista. Sitten mä oon kuullut tosi paljon ihmisiltä ja jopa kavereilta, että on kivaa, kun sunkaan hengaa, niin ei tarvi aina juua ja näin, niin siinä sä saat jo sellaisen fiiliksi, että sä oot vähän jo roolimalli. Ja kyllä mä suosittelen, että kestätte se ryhmäpaine, mikä tulee teini-ikäisenä, niin kiitos, se ei se ole lopussa.